ollaan mietitty, että joku semmoinen, joku konkreettinen juttu, millä niin tietää, että tämä on meidän joukkue ja me ollaan valmiita paiskia hommia. Hommia täällä sen eteen, että meillä se kiekkoura tästä urkenee ja maajoukkuepolku alkaa ja muutenkin opitaan tällä reissulla, olla valmiita heittää itsemme likoon ja oppimaan uutta. Niin täällä on jokaiselle äijälle työmiehen hanskat. Ja nämä hanskat niin aina mukana, kun mennään kuivaverryttelyyn sun muuta, niin laitetaan aina tuosta kopista hanskat käteen, lähdetään paiskiin hommia ja sitä varten me täällä ollaan. Ja sitten kun tässä on, tulee hanska pari, niin sitten tuolla, niin tuolla on listattu asioita mitkä on sellaisia itselle tärkeitä. Te jokainen saatte valita tuolta kaksi sanaa, mitkä merkkaa sulle ja mitkä on sulle semmoisia, jotka tuo sitä fiilistä, niin ne kirjoitetaan sitten näihin hanskoihin. Tohon noin. Kirjoitatte varmaan tähän kohtaan tarttuu parhaiten, niin voitte kirjoittaa pystyyn tai mitä vaan. Niin kirjoitatte noin jutut, kaksi kohtaa, kahdet hanskat, niin molempiin yksi tommonen asia. Niin. Ne on sitten mukana ja semmoisena osoituksena meidän joukkueesta. Täältä voi tulla hakea. Katsokaa, että siinä on oikein. Siinä pari tussia kierrättäkää.